VMP:tä varamiespalvelua me voidaan hyvin hyödyntää esimerkiksi erilaisina sesonkiaikoina. Me hyödynnettiin VMP:tä muun muassa tuossa menneenä kesänä silleen, että meillä oli siellä sieltä kautta kaksi henkilöä työskentelee meidän kassalla ja kaksi henkilöä oli sitten auttamassa meidän varastossa ja myymälässä ihan kuormanpurussa ja asiakaspalvelussa. Varamiespalvelun kautta ollaan mun mielestäni saatu tosi hyviä tekijöitä. Reippaita nuoria oli meillä tuossa kesällä 2018 4 kappaletta ja he oli hyvin positiivisia, asiakasystävällisiä ja myöskin hommansa osaavia. Ja yhden henkilön kanssa päädyttiin sitten myös tekemään vielä sellainen ratkaisu, että palkattiin hänet tänne meidän ihan oman talon listoille. Eli hän on opiskelija ja tekee meillä 1-2 vuoroa viikossa ja se sopii hänelle ja meille itsellemme. Varamiespalvelut on hirvittävän mukava ollut täälläkin varaston puolella perehdyttää, kun ollaan saanut tosiaan aina sellainen kaveri, ketä ollaan haettu, niin nopeasti saadaan perehdytettyä ja tehdä semmoista perustyötä ja siitä kautta sitten pikkuhiljaa oppii ja voi tehdä semmoisia vähän vaativampiakin töitä.